jos mä saan pyytää, että Ville käy vähän läpi peli sun näkökulmasta, kiitos. No joo, me aloitettiin 352 ja meillä oli paljon vaihtuvuutta. Meillä oli 15-vuotias pelaaja joka kertaa avauksissa ja Santeri Tähkä kärjessä joka kertaa avauksissa ykkösessä ja superhaastava tilanne ja sopimukset lisäksi kahden nuoren pelaajan kanssa peynnystä ja saatiin tähän, mutta me aloitettiin hyvin, saatiin heti maali, sopi meille erittäin hienosti ja oli suunnitelmat valmiina siinä, että mikäli me tehdään johtomaali, niin me muutetaan meidän ryhmitystä saman tien, mutta se näytti siltä, että jätkät sai sitä toimimaan ja ihan suht tasapainoinen. Et saatiin semmoisista laadupaikoilta, ei pidetty pois, että he saivat muutamia kulmia joita mut eivät saaneet rakennettua sinne boksin sisään niin itse niin hyökkäyksiä, niin haluttiin siihen. Harmillisesti saivat sitten tasoitusmaali siinä ja toisen puolen alkuun heti saman tien, ja mikä oli niin henkisesti ehkä paha paikka olisi ollut, mutta ei ollut tänään meidän joukkueena. Haluttiin uskoa, että mikäli pystytään mukana vaan niin vaikka ollaan maalitappiolla, niin ei haluttu niin lähteä ryntäilemään missään vaiheessa. Vastasi 80 jälkeen oli niin ne ajatukset siellä, että me muutetaan sitten, me hyökkäysti haetaan sitten sitä mutta ei tarvinnut muuttaa sinne. Et iskettiin tasoitus ja heti sitten tasoituksen jälkeen muutettiin siihen, mikä oli taktiikka. Ja sitten haluttiin sen jälkeen, ei haluttu päästä laitaa keskittämään, haluttiin vaan sieltä niin laidasta seuraava kaista sisään ja vähän alempaa. Ja heittivät sieltä palloa, onnistuttiin mun mielestä niin erittäin hyvin siinä. Siinä putsattiin ne pois ja Mokki otti yhden game saverin ja sitten taas toiseen suuntaan oli lähelle, että me tehtiin 2-0 siinä. Niin vaihdosta tuli debutantit ja meillä Miko syötti maalia ja ei voi ihan uskomaton joukkue tämmöiseen paikkaan, sarja kärki ja näin haastavista asetelmista on niin kuin aivan super ylpeä noista pelaajista ja siitä, että miten me pystytään noudattaa ja uskotaan siihen meidän juttuun ja tänään se oli ton näköistä ja ei kiitollinen jätkille. Kiitos Ville. DM Saint Christian, do you talk us through the game, please?
se joskus on. Eilen suuren vastuuttos pois minua, mitä me teemme musavasta. Kyllä, tiedätte niitä varmuudet, me tästä lentäjät. Näitä arvelta mieltä, jos olen pelannut paremmissa, jos meidän mielemmin tulee tämmöjä. Sitten tota, pidettiin pelejä, eli meidän päätät, jos me määrätään pelimmin määrässä. Tätä pelejä asemaalissa. Sitten meiltä vielä monta vedettä tutkeja. Nyt tulee kaksimuksen. Kaksimuksen. Niin kuin sen asti pelimmin mielestä määrätä pelejä. Meidän mielestä myös nyt pitää enemmän uudestaan, niin kuin Terveen sanoi. Ne laittoi tunnetta peliin ja me lähdettiin siihen mukaan. Koska nyt pysyy rauhallisena ja sitä kautta saada 3 pistettä tässä pelissä. Kiitos. Meidistö pressa. Sanoisiko nyt jotain näistä 15-vuotiaista, jotka tuli nyt sitten vaihdosta ekaan ykkösen peliin koskaan? Niin, no, se lähtökohta oli aika haastavaa, että Miko ei ollut edes meidän mukana harjoituksissa koko viikkoa ja viimeisessä treenissä oli ja Konsta on treenannut meidän kanssa koko talven ja koska taas Suomen kupipelissä jossain tulla vaihdus kentällekin ja Niilo on sitten taas puolestaan ihan ikäluokkansa huippupelaaja ja pitää ylpeä olla. Meillä oli tilanne pelissä, jolloin meillä oli 2-3 ylintä pelaajaa oli 15-vuotiaat. Ja kun sitten Sveitsi nyt tekee ympäri ihan top players, niin also have to be proud for that. Ja sitten haluttiin muuttaa siihen sitä vähän, että oli hyväkkää, että oltaisiin muutettu vielä toisen. Mut joo, ei sit, itse se lähestymistapa oli se, että en mä puhunut jalkapallosta mitään. Koko tulomatkalla, koko mitään. Vaan oli niin kuin kysymys siitä, että mitä heillä kuuluu ihmisenä ja tyyppeinä ja saada ne ajatukset pois itse pelistä sillä tavalla, että kun tultiin tänne, niin sitten käytiin ne pelilliset asiat. Mutta halusin jotenkin se jännityksen, että varmaan jätkin jännitti koko matkaa, että mitä jos mä itse olin 15 vuotta, niin jumalauta se oli rumanäköistä touhua silloin. Silloin niin joo, erittäin ylpeä. Mitäs tämä teidän loukkaantuneet tällä hetkellä? Yli yksi lisää vielä eka puoleen. Niin yksi lisää tuli vielä. Mistä löytyy lisää 15-vuotiaat kokoopana? Joo, se on hyvä kysymys. Ikkunat on kiinni ja ykkösen on tosi vaikeat sopimuksellisia. Tai sopimuksettomia pelaajia, ketkä on ollut ammattilaissopimus. Niitä saa sainata, mutta ei niitä ole. Eikä siihen on syy, miksi meidän resurssit on pienet. Nämä on vaikeita aikoja kaikille seuroille. Tietenkin coachina haluaa niin mahdollisimman paljon täydennystä. Ei tässä halua syöttää susille ketään. Mutta tilanne on, niin on haastava tällä hetkellä. Toivottavasti maanantaina kokoonnutaan maanantaina seuraajohdon kanssa miettimään yhdessä sitä, että miten me pystyisimme ratkaisemaan nämä ongelmat. 2 viikon tauko tulee kuitenkin sähköisiä. Joo, tämä on ihan sairasta. Me ollaan pelattu kaikkeista kovimmalla rytmillä. Kristan on pelannut 2 peliä ja me ollaan vedetty 6 peliä. Me vedetään 3 peliä viikkoa ja 2-3 peliä viikkoa tähän alkuun heti. Muut vetää viikko per rytmi. Me pelataan kesäkuussa. We play on the next month 2 games. I cannot understand. We play 6 games for 3 weeks and now we play 2 games in next month. Aivan järjellä. Mitä? Vittumaiset porilaiset pärjää. No siis, tässä oli, tänään oli hyvä esimerkki siinä, että kyllä me haluttiin se, niin kuin Verkku sanoi, me haluttiin se katkonaiseksi, ihan hirveä katkonaiseksi ja tunteelliseksi. Ja me haluttiin vetää se tiettyyn pisteeseen asti. Me tiedettiin, että se on meidän peliä. Niin me haluttiin pelata sitä peliä tiettyyn pisteeseen asti. Ja erinomaisesti äijät sai se sitten taas vastustajan sen mukaan siihen. Se oli taktiikkaa ja tänään se onnistui. Aamuviasto Svenska Ylästä. Lernerissä sanoi, että saapui, että tämä oli musan näköinen peli.
Onko kaikki teidän matsit tämmöistä sirkusta kuin täällä? Miten te jaksatte koko kauden? Se, siitä ei varmasti ole ongelma, että ei mukaan jaksettaisi, okay. Mutta ei jokainen näytä kyllä ihan tuolta myöskään. Että jokaisen peli erilainen lähtökohta, että nyt tämä oli kolmas peli tähän viikkoon ja tiedettiin, että Eiffikin on levännyt tuossa yli viikko kuitenkin edellisestä pelistä, niin joku niin kuin valtti meillä pitää olla, että millä tavalla me saadaan niin kuin pelistä itsellemme virtaa lisää ja nyt me saatiin sitä tolla. Pitää huomata sen verran, anteeksi keskeltä, eli me ollaan 5 aikaisempaa peliä hallittu pallollisesti kaikki. 50-60% yli meidän pallonhallinnasta. Nyt tää oli liikaa. We play 2 games between your last game. Mitä sä tota kapteenina, kun on tommosia nuoria jättiä tuolla joukkueessa, mitä sä niitä totta kai yrittää tsempata niitä ja sitten semmoisia tilanteita, kun tietää, että ehkä ekaa kertaa semmoisessa tilanteessa, niin pitää jotain katsoa nappisormeja, mutta myöskin ottaa sit peliin mukaan kunnolle, että niin kuin, vähän ravistelet, jos ei ole ihan hereillä. Ja mun mielestä äijät teki kyllä semmoista duunia tänään, että niin kuin, hatunnostopaikka kaikille, ketä siinä oli nuorempia. Niin kuin, painotilanteisiin ja Mikokin loput painoi pääpalloihin. Teidän parhaat pääpelaajia vastaa sillä tavalla ennakkoluottamasta, että varmasti niin haittaa sitä vähintään sitä tilannetta. Ja hienon näköistä. Jem, you have 3 players, now it's a standing. What are you going to do to Rovaniemi play? Of course, it's not the ideal situation. I have 3 players with red cards, but also some players that they are injured, like Baldwin, Lasiga, so of course it's not the best situation, in part because our responsibility, so we need to see how the players feel tomorrow after this tough game, and which player are be able to travel to Romania. Okay, kiitos ja toivotaan musta hyvää kotimatkaa.